Tervetuloa taas tänne Leffahullu podcastin pariin. Ja tällä kertaa jatketaan taas Clint Eastwood-leffojen arvosteluja. Ihan vaan koska herra täyttää 95 vuotta ja on sen verran legendaarinen näyttelijä ja ohjaaja. Ja tällä kertaa tässä kakkosjaksossa vieraaksi tulee Ossi Kuvakarju-kanavan podcastin, Hei! blogin Marvel Podcast Suomen co-hosti Ossi Kuvakarju tänne juttelemaan meikäläisen kanssa. Ja meillä on tämmöinen idea tässä ollut, tai mulla on ollut idea, että pyydetään tänne vähän eri podcastajia puhumaan Clintin leffoista ja annetaan heille valinta. Saa valita leffa, mutta tällä kertaa heti kakkosjakso menee niin, että Ossi sanoi meikäläiselle, antoi pallon, että päätäpä sinä Kyllä. leffa, koska se oli haastavaa. Ja meikäläinen sitten lähti liikkeelle siitä, että mä halusin, että puhutaan American Sniperista, koska no se on yksi meikäläisen niin kuin lemppari Eastwood-leffa 2000-luvulta, 2010-luvulta. Ja mä ajattelin, että se olisi taas hyvä nähdä. Itsehän olen nähnyt siis monet kerrat jo tämän leffan, mutta päätin valita sen ja ajattelin, että jutellaan vähän siitä. Ja jutellaan myös Ossin kanssa siitä, että miten Ossilla on suhde Clint Eastwoodin leffoihin ja niin kuin, fanitukseen ja siihen suuntaan. Ja ihan ensimmäisenä Ossi sieltä jo huikkailikin, mutta morjensta vaan Ossi taas vaihteeksi muultakin kuin Marvelin merkeissä. Joo, kieltämättä hauska päästä välillä juttelemaan jostain muustakin sun kanssa, vaikka meillä toki on aina hyvät keskustelut ja voihan se olla, että jollakin hämärällä tavalla tähän kuitenkin liittyy Marvel, mutta siitä sitten vähän myöhemmin lisää ehkä. Mutta joo, siis kiitos tosi paljon kutsusta, oli jotenkin tosi mielenkiintoista. En ollut tosiaan tätä elokuvaa aiemmin nähnyt, joten oli hyvin niin kuin, mielenkiintoinen valinta. Ja katsotaan, kohta varmaan selviää sitten, mitä mä siitä ajattelin. Mahtavaa, mahtavaa. Ja niille kaikille, jotka katselevat tätä YouTuben puolelta, niin meikäläisen täydellinen lavastus bananilaatikoiden ympärillä, koska muuttohommat ja mä nauhoitan tätä uudesta leffahuoneesta, jossa ei ole kuin hyllyt tällä hetkellä paikallaan ja ne on täysin tyhjinä, edes lamppua löydy, niin valaistuskin on melko kehnoa, joten oikein silmäkarkkia kaikille YouTuben Kyllä. katselijoille. Ja totta kai täytyy myös mainita niille, kun katsoo YouTubesta, että hei, pistäkää heistä peukkuun, jos tykkäätte, ja kanavat tilaukseen, ja sieltä muistutukset kellosta päälle, ja kanavan jäseneksi voi liittyä. Sitten voi nähdä videoita ennakkoon, ja ehkä siellä on jäsenille jotain kivaa nannaa tässä kesän aikana tulossa myös muutakin. Mutta se niistä. Clint Eastwood, legendaarinen ohjaaja, näyttelijä, tuottaja ja ties mitä muita titteleitä herralla onkaan, niin mikä se on Ossi suhde Clint Eastwoodiin, hänen leffoihin, fanitukseen, häntä kohtaan ja niin poispäin? Tai koskaan tutustunut Clintin leffoihin ensimmäistä kertaa? Joo, ja lähdetään nyt siitä vaikka, että en siis ole mikään Clint Eastwood-fani oikeastaan millään mittapuulla siinä mielessä, että olen hyvin vähän nähnyt hänen teoksiaan. Näyttelijänä parhaiten tiedän hänet noista Dollari-trilogiasta, Mm, joka on siis, hänellä on tosi niin kuin, vaikuttava presenssi niissä, mm, ja nehän on tosi niin kuin, loistavia elokuvia. mm. Kaikki kolme siitä huolimatta, että se ensimmäinen hän on niin kuin, suora kopio tuosta Kurosawan Yojimbosta, Onnen soturista. Mutta kun matkii tai kopioi mestaria, niin saa tehdä itsekin mestariteoksen, Hmm. mikä kävi Sergio Leonelle. Ja sitten ohjaajana niin kun vähän vähemmän tosiaan tiedän hänen elokuviaan. Katsoin ton hänen uusimman kyllä ton Juror numero Mm, kakkosen, joka oli tosi hyvä. mm.
Muuten sitten silleen niin kuin, en ole hirveästi katsellut, erityisesti viime aikoina hänen leffansa on saanut vähän heikonlaista vastaanottoa, niin en ole sitten rynnännyt niitä katsomaan. Mutta yksi semmoinen muisto on jäänyt mieleen, että lapsena, joskus ala-asteella, ehkä kyllä se oli ala-astetta vielä, Mm. niin mun serkku laittoi katsomaan Million Dollar Babyn. Oho. Ja se oli kyllä sellainen, että en ollut varmaan sitä ennen nähnyt mitään sellaista vastaavaa hyvin tuollaista niin kuin aikuisille suunnattua oikeaa tällaista urheiludraamaa, niin muistan, että se teki silloin suuren vaikutuksen. Okay. Kyllä mä taisin katsoa sen uudestaan joskus tuossa Amis-aikoihin, mutta en siitäkään enää hirveästi muista, että pitäisi varmaan uudestaan katsoa, mutta se teki tosiaan silloin suuren vaikutuksen ja Siis, muuten siis, sitten on jäänyt vähän etäiseksi, että joo. niin. Siis kannattaa katsoa ehdottomasti uudestaan Million Dollar Baby. Se on leffa, mitä olen viimeksi katsonut pari vuotta takapakkiin. Taisin puhukin Mm, podcastissa siitä jossain vaiheessa. Ja se on oikeasti, se on paitsi yksi parhaimpia urheiluleffoja, nyrkkeilyleffoja, niin se on ehdottomasti Eastwoodin niin kuin parhaimmisto ohjaajana. mm, Että, se on tosi, tosi hyvä ja leffa. Ja se on hieman jopa sanottuna tuolle niin kuin urheiluleffaksi, niin se ei mene ihan normien mukaan, että siellä on mm, kivoja yllätyksiä ja se toimii tosi hyvin ja kannattaa ehdottomasti katsastaa. Ja mä tykkään siitä, että Ossi sanoitte, että niin ala-asteella nähnyt, se on tullut muistaakseni joku 2004 tai jotain, niin joo, joku semmoinen se oli, että itse ollut täysikäinen, kun se on jep, tullut, niin se on niin kuin hämäävä, että silloin ala-asteella katsoin. joo, kyllä se on jotenkin. Itsellekin vähän sillä, että se oli semmoinen, että niin serkku olisin koneelle ladannut ja sitten, että nyt katsotaan tämä ja sitten kun jos serkku jotain näytti, niin sitten se myös katsottiin, että Mm. niin vuotta vanhempi, niin tietenkin sitten katsoo Joo, aina vähän ylöspäin häntä, niin, aivan. mutta niin muistan, että vaikutuksen teki kyllä silloin. Joo, ja itse tosiaan en nyt muista koskaan ekaa kertaa jotain Eastwoodin leffoja nähnyt. Mm, Siis todennäköisesti ehkä Dirty Harryä joskus silloin niin kuin nuorempana. Niitä tuli varmaan telkkarista eniten. Ja ehkä sitten niin kuin just Dollarit-trilogiaa. En ole ihan varma, onko sit jotain muuta sellaista silloin myös ollut, mitä olisi nähnyt nuorempana. Mutta kaiken näköisiä Eastwoodin leffoja on tullut nähty vuosien varrella. Ja tää on hyvä, että mulla olisi tässä takan hieno ehkä Eastwood-leffa alttarikin, jos mulla olisi muutakin kuin bananilaatikoissa nämä kaikki ja tietäisin, jep. missä ne näiden laatikoiden joukossa edes on. Mutta mulla on siis suurin osa herran leffoista löytyy fyysisenä ja löytyy vähän elämänkertakirjaakin ja itse asiassa toistakin varmaan, olisiko ehkä kolmattakin ja vähän kaiken näköistä muuta. Mä oon kyllä ihan tykännyt Eastwoodin Mm, niin kuin leffoista ja ohjauksista ja sanotaan, että 2000-luvulla varsinkin ehkä ne ohjaukset on ollut sit parempia kuin hänen niin kuin näyttelytyöt. Että hän, mm, hän, hän jossain vaiheessa eläköityi näyttelijän töistä ja niin kuin alkoi pelkästään ohjaamaan, mutta sitten aina kiva selvästi tulla takaisin. Ja siis onhan se nyt aika kunnioitettavaa, että herran uusin leffa tuli just hiukan ennen kuin, nyt hän täyttää 95, niin hän teki sepä se. 94-vuotiaana vielä sen uusimman, jota en ole edelleenkään nähnyt, että se olisi kyllä tarkoitus tässä katsoa, mutta tämä meidän muuttohommat on vienyt nyt viimeiset viikot aikaa, niin en ole vieläkään kerinnyt sitä katsomaan, mutta ehkä se tästä nyt sitten pikkuhiljaa tässä tulee katsottua, mutta siirrytään ihan American Sniper-leffaan. Ja sä tosiaan sanoit, että sä et ole tätä aiemmin nähnyt. Ja mä oon tän itse kattonut varmaan tommonen 3-4 kertaa tai jotain. Ja Mm, löytyy kyllä ihan fyysisenä hyllystäkin, mutta mä kattelin nyt tän Netflixistä, koska se sieltä löytyi ja se oli helpoiten katsottavissa, koska enää mä nyt sitä fyysistä kopioa mistään täältä edes löydä, niin kattelin tässä ihan itse asiassa just tässä tällä viikolla, kun nauhoiteltiin, niin vaikka mä pyysin Ossia katsomaan tämän jo muutama viikko sitten, mutta kyllä. oma aikataulu vähän venähti, niin tosiaan mä kattelin tämän tällä viikolla nytte ja
Ottaako Ossi haasteen vastaan ja haluaa kertoa pikaisen, mistä tämä leffa kertoo? Joo, voinhan mä vähän yrittää ja samalla vähän itsekin verestää muistoja, kun siitä tosiaan on jo viikko pari, mutta Mm. lyhyesti American Sniper, Clint Eastwoodin ohjaama ja Jason Hallin käsikirjoittama perustuu tähän Chris Kylein oma elämänkertaan, jonka hän kirjoitti Scott McEvenin ja Jim DeFelicen kanssa. Eli Mm. kertoo tällaisesta Chris Kyle-nimisestä nuoresta miehestä, teksasilaisesta, joka lähtee, että on aluksi tämmöinen rodeo cowboy, ja sitten myöhemmin näkee televisiosta, kun Yhdysvaltojen suurlähetystöjä ulkomailla pommitetaan ja päättää sitten ryhtyä sotilaaksi. Ja sitten sotilaana lopulta sitten vielä, kun tapahtuu nämä, ää, ää, mikä tämä on, 11.9. 9/11 Mm. terroristi-iskut, niin sitten päätyy sitten Irakin sotaan, jossa hän sitten ää, kerää mainetta, hän saa legendan tittelin johtuen siitä, että hän tappoi, oliko se nyt 160 Niin, tai jopa yli. vihollista, yli Mm. 160, ja siinä sitten välillä hän tulee käymään kotona, mutta sitten aina tämä sota kutsuu uudestaan takaisin, ja siinä on vähän tällaista elokuvassa tämmöistä kilpailua tämmöisen Mustafa-nimisen Al-Qaidalle työskentelevän sniperin kanssa ja kaikenlaista tällaista ja sitten vähän sitä draamaa, mitä tapahtuu, kun mies lähtee sodasta, mutta sota ei lähde miehestä. Mm. Joo. Kyllä, hyvin kuvailtu tuolla lyhyesti ja ytimekkäästi ja ilman spoilaamattakaan, jos joku nyt ei ole Mm, leffaa nähnyt. No tosiaan leffaa tähdittää Bradley Cooper, joka näyttelee tätä Chris Kylea, tätä American Sniperia siis niin sanotusti, koska Kylehän tosiaan oli yhdysvaltalainen siellä erikoisjoukkueen sotilas, joka kouluttautui sitten vielä tarkka ampujaksi. Ja leffassa nähdään paljon siellä Irakin sodassa, kun hän käy sitten snaippailemassa siellä porukkaa. Ja miten Ossi, miten tämä leffa sulle toimi? Mitä niin kuin, päällisin puolin lyhyesti kerrottuna, ehkä paneudutaan hetken päästä lisää, mutta mitä sä tykkäsit American Sniperista? joo, pitää suoraan sanoa, että tämä ei ollut mun leffa ollenkaan. Siis Clint Eastwood on taitava, siis selvästikin todella taitava ohjaaja. Mm, Olen kuullut tästä, että hänellä on semmoinen, että hän yleensä ottaa vain yhden tai kaksi otosta, jossa on varmasti puolensa tekniikkana, mutta sitten niin kuin, tämä oli liian pitkä, vaikka tämä olikin tehokkaasti ohjattu silleen. Tässä oli, Clint Eastwood ohjaa tosi hyvin toimintaa mm, ja näitä niin kuin sniperikohtauksia, mutta sitten niin kuin tarinallisesti tämä oli mun mielestä aika sietämätön. Mä en pitänyt tästä Chris Kylesta hahmona ollenkaan, vaikka mm, Bradley Cooper karismaattinen näyttelijä onkin. Ja sitten niin kuin tämän elokuvan viestintä oli mun mielestä hyvin ristiriitasta verrattuna siihen, mitä ymmärtääkseni Eastwood itsekin on sanonut tästä, mitä tulee veteraanien oikeuksiin ja sitten niin kuin, sodan vastaisuuteen. Mä en saanut yhtään tällaisia pointteja siitä mm, irti. mm. Joo, joo. Joo, No ensinnäkin liian pitkä tämä leffa tosiaan kestää sen 2 tuntia 15 minuuttia niin, palttiaralla. Et ei nyt sinänsä hirveän pitkä, jos lähtee miettimään niin kuin kestollisesti, mutta kyllä mä ymmärrän, tämä on vähän se, siinä niin kuin ristiriitainen, että täällä on näitä useampia komennuksia, hän taisi olla 4 komennuksella tuolla Irakin joo, sodassa ja sitten hän välillä palaa kotiin ja siellä sitten tosiaan hän löytää sitten itselleen tyttöystävä ja he menee naimisiin ja näin poispäin ja sitten tulee perheen lisäystä ja näin, mutta miten sitten kun sotaan pitää aina palata ja mm, miten tämä Kyle ei osaa sitten kotonaan niin oikein olla ja näkee vähän niin kuin sitä sotaa ympärillään.
mä ymmärrän, siellä on pieniä semmosia niin kuin kohtauksia ja niin kuin tällaisia, missä tulee ilmi sitä, niin kuin, että sota on niin kuin paha ja miten Mm, veteraanit kohtaa ja näin, mutta ei sitä niin kuin hirveän paljon ole, jos lähtee. Ja tämä on enemmänkin, sanotaan, että Chris Kyle ehkä enemmänkin ihannoi sitä sotaa ja siellä joo, olemista kyllä. kuin se, että olisi niin kuin sodan vastainen. No loppupuolella mennään siihen tosiaan, sit kun hän niin kuin tajuaa, että hän Mm, sieltä haluaakin perheensä luo ja näin, mutta osittain sekin tulee siinä vaiheessa, kun hänen tämä niin sanottu tehtävä on valmis, se, minkä takia hän sinne eniten aina niin kuin lähti takaisin ja näin. Öö, miten sulle Ossi yleensä uppoo noi sotaleffat? siis kyllä mä tykkään genrenä. Mä itse asiassa aikanaan tein Amiksessa esitelmän sotaelokuvan genrestä. Mutta niin, ei niitä nyt mitenkään mahdottoman paljon ole sen jälkeen tullut katsottua. Mutta kyllä mä siis niin kuin, tykkään genrenä, mutta koska se on hyvin semmoinen niin kuin räjähdysherkkä aihe, Mm, ja varsinkin niin kuin tositapahtumiin perustuvat mm, tai todellisiin sotiin, niin niissä aina niin kuin samaan aikaan sitten mä myös odotan ehkä vähän enemmän sitä niiltä niin kuin sanoman kannalta ja sen kannalta, että mitä ne tekee. Mutta siis niin kuin genrehän kuuluu aivan niin kuin mestarillisia elokuvia esim. Niin kuin, ihan vuodelta 1930 taisi tulla tämä alkuperäinen versio tästä Länsirintamalla ei mitään uutta. Se mm, on todella niin kuin, siinä on niin kuin lähes täydellinen sodanvastainen elokuva, joka todella hienosti kuvaa sitä kauhua ja sitä turhuutta. Ja sitten jos puhutaan vaikka Irakin sodasta, niin muistaakseni oliko se Outpost-niminen semmoinen elokuva, jäi vähän vähemmälle huomiolle, jossa oli ainakin Orlando Bloomia ja sitten jotain oikeatakin sotilaita, mutta siinä tuli vähän paremmin sen sodan niin kuin tämä kauhut ilmi ja se, miten veteraanit tai sotilaat vaan heitettiin sinne. joo, Että kyllä mä niinku yleensä hyvin pidetystä hyvin tehdystä sotaelokuvasta kyllä nautin. joo. Ja saa olla myös siis niinku jopa vähän sellaisesta niinku ronskimmastakin menosta kyllä menee niinku joku kunnioittavat paskiaiset ja tällainen niinku, Mm, vähän niin kuin ronskipikin ja vähän kieliposkessa tehty meininki myös, joo. mutta joo, että Tää on niinku sotaleffa ja näin, mutta tää ei ole mitenkään niinku, ehkä sellainen yltiö väkivaltainen tai mm, semmoinen, että tässä ei niinku veri roisku koko ajan, vaan tässä nyt jo toki tämä on sniperi ja se käy siellä tarkkaampujana ampumassa porukkaa ja vähän nähdään välillä, mutta porukkaa ammuta ja näin, mutta ei ole semmoista niinku liiallista, että verta roiskuisi koko mm, ajan tai niinku semmoista graafista. Esimerkiksi sanotaan, kun mä just kävin katsomassa sen uuden Warfare-leffan, missä, joo. missä, missä oli melko ronskiakin menoa, kun siellä näytettiin, kun joku haavoittui ja näin, niin tämä ei ole niinku siinä mielessä semmoinen niinku pahaa katsottavaa ehkä sotaleffaksi. Joo, ja se oli ehkä mun mielestä vähän niin kuin tavallaan outoakin tässä, koska tässä tuli väliin vähän just semmoinen niin kuin liian toimintaelokuva maine just sen takia, että mm, varsinkin se, että ne nosti tämän toisen sniperin, tämän Mustafan sinne, joka ilmeisesti niin kuin, Chris Kyle ilmeisesti oikeasti kohtasi hänet vaan niin kuin kerran tai pari, mm. mutta niin se, että hänestä niin kuin nostetaan oikein tämmöinen niin kuin kilpailija, joka jotenkin niin kuin vei tätä elokuvaa vähän semmoiseen niin kuin, miten se nyt sanoisi, hyvin semmoiseen niin kuin, vähän fantasiamaisempaan tai jopa Niin siis, sarjakuvamaisempaan suuntaan, että siis teki sit just, just se, että tästä tulee vähän niin kuin, että tämmöinen sarjakuva leffamainen niin kuin pahis tai mm, semmoinen, että on se täsmälleen se sama tyylinen. Sä oot sniperi, sulla on vasta sniperi, ja jep, molemmat pystyy johonkin yli 1000, lähes 2000 metrin päästä ampumaan. Ja just niin kuin, tämä. kyllähän tästä tulee vähän semmoinen, jos lähtee niin kuin miettimään sillä tavalla. Jep. Tota, Ja sitten samaan aikaan niin kuin esimerkiksi se, että jos miettii heti ensimmäistä niin kuin, ihmistä tai ihmisiä, jotka tämä Chris Kyle tässä elokuvassa tappaa, niin mm, nehän on siis, se tapahtuu ihan elokuvan alussa, nehän on siis tämä nainen ja lapsi siellä sotakentällä, joka toki siis tilanne on, mikä se on siinä,
mutta se Mm, jotenkin silleen tuntuu jotenkin hyvin silleen, miten se sanoisi, niin kuin huonolla maulla tehdyltä, varsinkin kun sitten kun sen jälkeen lähdetään sitten rakentamaan tätä Chris Kylen myyttiä tällaisena niin kuin mm, sotasankarina. mm, Ja yksi, mikä mua niin kuin, jotenkin tosi paljon hiero tässä mua vastaan, on se justiinsa, miten niin kuin, puhutaan siitä, että hän on pelastanut ihmisiä, mutta mm, sitten ei me nähdä, minä en ainakaan kokenut näkeväni pelastamista, että mä näin nimenomaan vaan sitä, että hän vaan lahtas porukkaa, mm, ja mm, sitten ehkä sen takia joku muu sotilas säilytti henkensä, mm. voidaan tehdä sellainen argumentti, mutta samaan aikaan, jos nämä sotilaat ei olisi ollut siellä väärässä maassa etsimässä Bin Ladenia, niin sitten tätä ongelmaa ei olisi alun perinkään tullut. No joo, se on tietty totta, mutta ehkä ei siihen nyt kannata lähteä ajattelemaan, Mm, että oli vähän turha ehkä koko Irakin sota ja näin, mutta ei mm, lähdetä sille linjalle arvostella sitä, koska se on ehkä toinen podcast ja hieman pidempikin, jos me sille linjalle lähdetään, mutta mm, siis joo, mä ymmärrän sun pointin, mutta sitten taas sinänsä tämä leffa myös kertoo aika hyvin sen, että kun ollaan sodassa, he on sotilaita, se on se heidän joukkue, ja sitten kun hän on mm, tarkkaampujana siellä suojelemassa, niin kyllähän siellä just heti alussakin, kun tulee tämä lapsi ja tämä nainen, ja siellä ollaan sitten, hän kertoo, että siinä olisi kuollut varmaan mm, 10-15 miestä, ja hän niin kuin pelasti ne, niin kyllähän siinä niin kuin sitä pelastamista tulee heti jo siinäkin muodossa. Sitten me kyllä nähdään myös muutenkin, miten hän sitten lähtee, kun hän on ollut siellä vähän niin kuin enemmän tositoimissa ja kun on siellä sotilas, niin sitten hän menee tämmöisiä perusjamppoja siellä vähän mm, auttamaan välillä, että okei, me ei jaksa täällä snaippailla, kun ei ole mitään, niin lähdenpä tonne kadulle sitten näihin tehtäviin niin kuin mukaan ja auttamaan. mm, Mutta joo, mä ymmärrän, koska siinäkin tuli tosi paljon vähän niin kuin mieleen semmoinen, että niin kuin nyt on se kovempi jätkä, joka tulee sinne auttamaan ja mm, näin, mutta silti, kuinka paljon siinäkin lopulta oli sitä auttamista. Joo, siellä oli se yksi tehtävä, missä hän esimerkiksi löysi, että nämä tyypit, kenen kotiin he meni, niin sielläkin oli kyllä. asekätköä ja tämmöistä kaikkea. Että kyllä hän oli selvästi niin kuin hyvä tässä niin kuin hommassaan. Ja sitten tyypillisesti sotaleffassa tässä nähdään se koulutusjakso, miten hän niin kuin kouluttaudutaan, tulee niitä, miten kersantit tai näin niin kuin vastaan taistelee tai niin kuin Mm, sellainen, että tulee se, että tehdään vähän sitä pikkusta simputusta ja näin poispäin, niin kuin näissä mm, tämmöisissä leffoissa aina on ja niin kuin armeijaan liittyy. Mutta sitten mä vähän jäin kyllä miettimään niin kuin esimerkiksi sitä, että olisiko tässä pitänyt vähän enemmän rakentaa sitä, ketä tämä Chris Kyle on tai tästä hänen mm, sotakokemustaan, että se jää aika sellainen, että koska hän välillä lähtee aina pois sit ja sitten tulee uusi, niin riittääkö se, että kerrotaan, että hän on kova luokan jätkä, kun hän on siellä sitten neljättä kertaa jo viimitteeksi, niin kuin, niin. ja niin kuin, hänellä on se legendastatus, koska hän on siellä niin paljon porukkaa tappanut, mikä siis, koska hän perustuu tosi tapahtumiin, ja hän ilmeisesti on sitten se yhdysvaltalainen sotilas, joka on eniten tappanut sodassa vihollisia, niin Mm. ja isoja määriä, niin jos se sitten niinku riittää, mutta mitä mieltä Ossi on? Riittikö? Joo. Joo, siis siinä oli siis toi useampikin asia, mihin voi tarttua, mutta just siinä silleen niin kuin, joo, mä en silleen niin kuin tiedä, että oliko tämä niin kuin, se on tosi vaikea silleen niin kuin arvioida sitä, että mulla on vähän ehkä, mä lähden jo kyseenalaistamaan paljon sitä, että oliko tämä niin kuin just se niin kuin, tarina, joka kannatti kertoa tästä sodasta ylipäätänsä. Mm, Tässä tosi vaivaa se, että silloin kun tämä elokuva ilmestymään, jotain luin netistä tästä Chris Kylesta ja miten hän ei välttämättä ollut ehkä maailman rehellisin, mitä tulee tähän omaan tarinaansa ja mm, muuhun, mutta mä en halua niitä huhuja toistaa tässä, koska mä en ehtinyt niitä varmentaa mistään, niin tässä voi olla silleen mun omatkin ennakkoluulot. Mutta tosiaan siis se sotaan ja sieltä pois ravaaminen, niin senhän pitäisi niin kuin toimia silleen, koska se on osa just sitä, miten siihen tavallaan koukuttuu. mm, Mutta mä en ehkä silleen tuntenut sitä samalla lailla, vaan päinvastoin siinä tuli just niin kuin se tämän elokuvan, niin kuin, kun sanoin, että se on vähän liian pitkä, niin se rytmin kanssa se ongelma,
Mm. Et muistan, että okei, mä olen, kun katsoin tämä elokuva, että okei, mä olen selvästi olen aika lopussa tässä, että pidän pienen paussin tässä, käyn kävelyllä ja sitten katsoin, että ai, mulla on vielä 40 minuuttia jäljellä tätä Mm. elokuvaa, vai olisiko ollut vielä puolet jäljellä siinä vaiheessa, että se Mm-hmm. Mm. jotenkin sotki sen rytmin sitä kautta. Joo, ja Ja mä siis ymmärrän, koska vaikka mä mm, tykkään tosi paljon tästä niin kuin leffasta ja jep, on nähnyt tämän useamman kerran, niin silti nyt kun mä katsoin taas ja mä olin sillä tavalla, että no, niin kuin, mä tiesin, että mä en pysty yhden illan aikaa katsomaan, ei niin kuin jep, ollut vaan aikaa katsoa, ja sitten mä pistän niin kuin pauseelle, ja sit mä olin, että täh, mä en ole edes puolessa välissä vielä. niin, siis just tämä. Mä luulin, että mä katsoin tätä paljon pidemmällä jo tässä kohtaa. Sepä se. Silleen varsinkin koska tässä kuitenkin tehdään paljon vapauksia myös sen Chris Kylen tarinan suhteen esimerkiksi, niin yksi, joka on myös mielenkiintoista, tässä elokuvassa se alkuperäinen syy, minkä takia Chris Kyle liittyi armeijaan, eli tämä näiden suurlähetystöjen pommitus. Mm. Ilmeisesti todellisuudessa tämä ei vaikuttanut mitenkään, hän ei ollut edes tietoinen niistä. Niin siinä, siinä mielessä olisi myös voinut ottaa vapauksia sen suhteen, että ehkä vähän tasoittaa sitä, että täytyykö se nyt 4 kertaa käydä siellä, vai josko sitä vähän voi nyt suoraviivaistaa. Tai jotenkin muuta kautta silleen tehdä sitten sellaista, että se ei olisi ollut semmoista edestakais lentämistä. Tai sitten niin vähän vaikea sanoa, että mikä sen olisi tilanteen korjannut. Mutta mulle ei tosiaan se oikein toiminut. Yksi, mikä oli mielenkiintoista, minkä otit, se koulutusjakso, siitä tuli mieleen se ja sitten tämä elokuvan alussa, kun kerrotaan Chris Kylen lapsuudesta, ja siitä hänen fajansa pitää tämän minun mielestä aivan hirveän puheen näistä lampaista ja susista ja lammaskoirista ja se ja sitten se justiinsa se simputus siellä armeijassa jotenkin kuvataan niin neutraalisti ilman minkäänlaista kritiikkiä sitä kohtaan ja se oli jotenkin väsyttävää katseltavaa mun mielestä. Vaikka toki kun puhutaan aikuisille tehdystä elokuvasta, niin totta kai me saadaan katsojana itse tietenkin tehdä ne päätökset. Ei meille tarvitse kädestä pitäen kaikkea kertoa, mutta siinä jotenkin kyllä just tuli semmoinen, varsinkin kun mun mielestä Eastwood on myöhemmin sanonut, että hän just teki tämän, koska hän haluaa ymmärtää, miksi näitä sotia käydään, niin Mm. tuli just semmoinen ristiriitainen olo siitä, että mikä se elokuvan viesti nyt lopulta on. Mm. Ja se justiinsa, että Chris Kyle on jotenkin hyvin tympäsevä hahmo tässä siinä heti alussa, kun hän on rodeo cowboyna siellä ja hänellä on Mm. se nainen siellä, joka pettää häntä, joka oli jotenkin siis se oli kirjoitettu jotenkin tosi kömpelösti Mm. silleen, Mm. että mä en itse ainakaan siinä kohtaa tuntenut ollenkaan sympatiaa Chris Kylea kohtaan, että ja se jotenkin tuntui tosi väkinäiseltä, ja sitten kun se löytää sen naisen, joka silleen sanoo just ne kaikki oikeat asiat, että Chris Kyle Mm. onkin Mm. viehättänyt hänestä ja tällä lailla, se kaikki jotenkin tuntui silleen, että mä katsoin jonkun äh, ihmisen fantasiaa, joka on mun kanssa niin kaukana kaikesta, miten me nähdään maailma, että se tuntui jotenkin toki toisaalta ihan mielenkiintoiselta, mutta ei kuitenkaan äh, tarpeeksi semmoiselta myöskään semmoiselta katsaukselta pimeyteen, niin kuin joku vaikka Taksikuskin kaltainen elokuva, joka on tarkoituksella tehty sellaiseksi synkäksi, Mm. niin tämä sillä lailla just herätti silleen tosi epämiellyttäviä fiiliksiä. Ja Joo. just se, että mulle tuli just vähän semmoista vipat, että ei ehkä ihan tarkkaan tiedetä, mitä halutaan sanoa. Joo, joo. Joo. No, mites sitten tässä leffassa yksi keskeinen juttu on se, että Bradley Cooper on tämä leffan ihan selkeä Mm. päähahmo ja hän on tässä ihan koko ajan niin kuin, ja hän seurataan ja näin. Ja itse asiassa melko moni muu näyttelijä saattaa jäädä vähän pienempään Mm. rooliin, mutta yksi, joka on toinen isossa roolissa, on Sienna Miller, joka näyttelee tätä Taijaa, jonka kanssa sitten tämä Chris Kyle menee naimisiin ja saa perheellisesti ja näin, niin miten sulle toimi tämä niinku suhdehomma tässä leffassa?
Joo, ei sekään mulle erityisen niin kuin hyvin toiminut sillä lailla. Se tuntui just niin kuin, se, miten se lähtee, kun ne tapaa siellä, se tuntui vähän silleen niin kuin sellaiselta, että okei, että nyt hän löytää sen niin kuin hyvän patriottisen, konservatiivisen tytön sieltä baarista, ja Mm. olihan siinä vähän sellaista niin kuin kitkaa sentään, että minä en deittaile siilejä ja tällä lailla, mutta Mikä oli arvattavissa, että miten sen käy. niin sepä se silleen, niin kuin, se oli niin jotenkin silleen, siis mun mielestä m- mä en tykkää sanoa näin, mutta se tuntui niin kirjoitetulta, Joo. joka silleen niin kuin, musta se on, mä en mielelläni sano näin, koska mun mielestä se ei ole väärin sinänsä, että se tuntuu kirjoiteltulta, koska se on kirjoitettu, Mm. mutta se jotenkin niin kuin, siitä puuttui jotain sellaista särmää, jota mä Ja, olisin ehkä kaivannut, jotain sellaista rososuutta tai sellaista niin kuin, joo, siis tuntuu, että niin kuin tässä kohtaa esimerkiksi Clint Eastwood ei ole kovin niin kuin romanttinen tai seksikäs niin kuin elokuvaohjaaja. Et siinä oli vähän just silleen, ehkä siinä näkyy just se, että niin kuin otetaan äkkiä kaikki kohtaukset, kuvataan äkkiä, no niin, seuraavaan ja tällä mm. lailla. Mut Vähän silleen toinen, hosuen tehty. toinen, mitä mä vähän mietin, ehkä se, että nämmoiset kohtaukset teki tästä myös enemmän semmoisen niin kuin action-leffan esimerkiksi, Kyllä. eikä sotaleffan. Tulee vähän se semmoinen perinteikäs, jos nyt lähtee vertaamaan vaikka jotain Arnold Schwarzenegger-leffaa tai näin, niin tämmöisiä toimintaleffoja, Mm, niin, mitkä ei ole ehkä niin draamallisia, vaikka tämänkin pitäisi niin kuin draamaleffa ehkä enemmän olla ja näin, niin, niin mm, täältä tulee vähän semmoinen pikkusen semmoinen blockbuster-mainen niin kuin fiilis niin, just, ja niin kuin, ettei ihan pääse. Mä niin kuin tykkään tässä leffassa siitä, että tässä tulee sitten tämä suhde ja heillä tulee niin kuin mm, perhettä. Sitten tämä Chris Kyle selvästi, se on sotilas, jolla tämä sota on niin kuin se, mikä on se vähän niin kuin koko maailma, että hän ei pysty olemaan sitten vaimon kanssa ja perheen kanssa. Ei voi pitää sitä heidän pientä lasta, vaan hän niin kuin mm, näkee mielessään niitä sodan kauhuja ja näin, ja sinne pitää vähän niin kuin palata. Ja mun mielestä sitä on hyvin toteutettu, mutta se kaikki voisi olla vielä vähän hiotumpaa ja syvällisempää, että mikä siinä aiheutti hänelle just sen niin kuin ne sodan kauhut, koska ei sitä nyt hirveästi nähnyt. Hän on siellä niin kuin mm, mun mielestä hän on aika tehokas siellä ampumaan porukkaa ilman, että näyttäisi hirveästi olevan oman tunnon tuskii. No joo, mm, oman tunnon tuskii tulee siinä vaiheessa, me voidaan spoilata tämä leffa, koska se on sen verran joo, vanha ja tässä ollaan jonkun verran, mutta kun tulee se hetki, milloin tulee tämä uudestaan tämmöinen samanlainen kuin siinä alussa, että on niin kuin lapsia ja mm, ase, ja tässä tapauksessa hänellä itsellään on jo lapsia, ja sitten tulee pikkupoika, joka on ottamassa siellä sitten jonkun raketin heittimen, niin sitten hän on koko ajan saatti pyyki hikeä sellatti, että ei hemmetti, että älä nyt sitä vaan ota, että mä en mm, halua ampua lasta. Että hän oli kuitenkin kasvanut niin kuin myös siinä mielessä, että kun hän on tullut perheelliseksi, niin hän ei heti halua lähteä niitä ampumaan, vaikka oli kyllä sitten kunnon mm, sotilas, että kyllähän hän sen sieltä olisi niputtanut, jos se olisi yrittänyt, jep. yrittänyt ampua, mutta niin kuin, mä en nyt oikein tiedä, että kuinka paljon tässä leffassa onnistutaan siinä niin kuin sodan kauhuissa, että kuinka paljon häntä vaivasi nämä niin kuin teot itsessään, että niin kuin, kun hän nyt selvästi kotona aiheuttaa pari kertaa semmoista pikkujuttuja muutenkin kuin Jep. suhteessa, mutta sellainen, että koira käy pikku heidän lapsen kimppuun ja hän on sitten jo heti Mm, piäksemässä koiraa ja näin, että tuli niin kuin, minkä takia, miten se koira liittyi siihen sotaan ja niin kuin tällä, että niin kuin, mm, vähän olisi kaivannut ehkä näitä syitä ja enemmän sitä, että mikä siellä sodassa oli hänelle mukaan niin semmoinen, koska ei mikään vaikuttanut mun mielestä siinä leffassa, että hän potisi hirveästi mitään niin kuin sotatraumoja tai mitään, vaikka jep. siellä kavereita kuolikin ja niin kuin näin poispäin. Joo, se oli kans just silleen niinku, vähän silleen tuntui jäävän puolitiehen ja silleen, että ja sitten se, miten lopussa sit se käy juttelee vihdoin, menee juttelemaan lääkärille tai tämmöiselle psykiatrille. Ja sitten sekin jotenkin menee niin nopeasti, että annas mä näytän ja vie sen tapaamaan muita veteraaneja. Ja Mm-hmm. se on niinku silleen, Saddam, ne traumat onkin kadonneet siinä. Se Niin tuntui jotenkin periaatteessa sille.
niin periaatteessa, että hei mä pääsin omien mukaan ja niin kuin Niin, sit on kaikki heti hyvin, että olisi voinut jep, vähän ehkä rakentaa tätä enemmän. kyllä. Ja sit niinku jää jotenkin semmoinen, niinku, että hänen perheensä oli jotenkin tämmöinen niinku vain tämmöinen toissijainen asia hänen elämässään. Mm, Jää semmoinen niinku viba mulle, mutta samaan aikaan kuitenkin ei sillä lailla, että tämä elokuva ei tunnu tiedostavan sitä samalla lailla. mm, Että niinku se just lopussa niinku implikoida, että hän olisi löytänyt sen tasapainon nytten. mm, Ja sitten tietenkin siinä on tämä traaginen, kun tämä siis oikeasti ihan niinku surullinen asia, että tämmöinen veteraani sitten lopulta hänet ampui. mm. Mutta sekin jotenkin niinku vähän kömmähti siinä lopussa, koska se miten se vaimo katsoo sille viimeisen kerran niinku jotain surullista on tapahtumassa ja Mm-hmm. vähän silleen niinku menee taas silleen, että tässä on, sä sanoit hyvin, että tässä on niinku niitä blockbusterin viboja, Mm, niin mä sanoisin, että tässä olisi niinku joko mennä sille täysillä siihen suuntaan, mm, tekee semmoisen täyden semmoisen raaraa Amerikka Schwarzenegger-seikkailun, tai sitten tekee semmoisen oikeasti niin kuin syvällisen ja pohtivan mm, kertomuksen siitä sodan traumoista ja siitä, mitä on, voiko sodassa edes olla sankari, mm. niin kun oikeasti kysyisi näitä kysymyksiä, niin tämä nyt jää semmoiseen niin puolitiehen. Joo, ja jotenkin siis vaikka mä tykkään tästä leffasta, ja niin kuin mä sanoin, mä oon nähnyt tämän varmaan joku 4 kertaa Mm, tai jotain, ja mä aina palaan, mutta kyllä mut joka kerta ehtii olla välissä sen verran, että sit kun sitä katsoo, niin sitä alkaa miettimään, että tässä on kyllä aika kaiken näköistä semmoista vähän niin kuin mikä niin kuin hiukan mm, kiertää vastakarvaa ja niin kuin, että olisi ehkä kaivattu vähän jotain lisää. Ja tässä lopussa tosiaan, kun tulee tämä traaginen, mä tosiaan kun olen nähnyt monta kertaa, mä muistan, että tässä tulee tämä traaginen mm, kohtaus. Mä muistin sen täysin eri tavalla, että se tulee, että tässä tulee vaan, että se lähtee sen jonkun kaverin kanssa sinne, joo, se vaimo katsoo häntä, niin mietin, että katsoako se niin kuin miestään hyvästelleksi, että tämä on viimeinen kerta, kun näkee, että se mm, implikoi se leffa sen, vai katsooko hän sitä toista tyyppiä, että onpas tämä nyt niin, epäilyttävä kaveri, mutta se latti, että se jep, implikoi sen, mutta sitten leffa ei kerro mitään muuta. Sitten sen tulevan teksti, että veteraani tappoi sen. mm, Se leffa ei kerro minkä takia niin kuin tappo tai että, niin kuin, että oliko siinä jotain, mikä niin kuin oli taustalla, minkä takia Kyle siihen kuoli, että oliko tällä veteraanilla häntä kohtaan jotain mm, tai ei edes kerro, että oliko se vahinko tai jotain, niinpä, jos ei, niin jep, kuin, jos ei lähde tutkimaan tätä niin kuin ollenkaan tätä taustoja, niin ei ole mitään tietoa, että minkä takia. Sitten vaan siirrytään siihen niin kuin oikeeseen kuvamateriaaliin, mm, jolloin Chris Kylella oli tämä hirveä hautajaissaattue, koska hän oli joo, niin kuin legendaarinen, nähdään se, ja mulla on jotenkin muistikuva silloin niin kuin joskus, että mä olisin nähnyt jotain uutismateriaalia tästä, tämä mm, just, missä siellä on se isot nosturit, missä on niin kuin se semmoinen joku lakana tai näin, niin mulla on semmoinen muistikuva, että mä oon jotain oikeat uutiskuvaa myös nähnyt, että tämä niin kuin joo, Irakin sotaan liittyen ja sitten veteraani siellä ja näin, niin mä mietin, että onko se vai johtuuko se vaan siitä, että mä oon nähnyt tämän leffan niin monta kertaa, niin mä kuvittelen niin kuin jep, nähden, niin, mutta mulla on semmoinen epäilys, että olisi, niin kuin, olisi oikeastikin nähty, mutta mä olisin vähän kaivannut sitä lisää sitä selitystä, että mikä sen aiheutti, että miksi tämä Chris mm, Kyle sit niin kuin kuolee tässä lopussa ja niin kuin, tota, mikä sen aiheuttaa ja ehkä sitten hiukan no joo, se on tietty, että se on oikeat kuvamateriaa haluttu nähdä, mutta olisiko siihen kuitenkin pitänyt tuoda sitten Sienna Milleri vielä sellat ja mm, niin kuin nähdä se vaimon reaktio sitten siihen ja niin kuin näin, että jep. ö, Voi olla. Ja siis toihan siis niinku, olisi tosi mielenkiintoinen elokuva kertoo just siitä, että miten veteraani kääntyy kotimaassaan niin kuin, NS tappamaan niin sanotusti omiaan. mm, Tästähän on itse asiassa niin kuin esimerkiksi toi alkuperäinen First Blood kertoo hyvin siitä, mm, miten sotilas riehaantuu. Sehän on niin kuin loistavasti tehty. Yksi, mikä mm, myös tuli mieleen niin kuin tässä nyt jutellessa, että yksi, minkä mä panin merkille, että tässä on siis tämä Chris Kylin veli, mm, joka se nähdään parissa kohtauksessa, ja mulle niin kuin, siinä on se yksi niin kuin, kohtaus, josta mä tykkäsin, tosi niin kuin, pieni hetki, jossa he kohtaavat niin kuin,
sotatante, tai tuolla niin kuin tukikohdassa. Mm. Olisiko se ollut niin, että niin kuin Chris Kyle on just lähdössä kotiin, ja tämä veli toiselle tehtävälle, tai toisinpäin, ja Toisinpäin. joo, Joo. toisinpäin, että niin, ja tämä Chris Kyle on silleen, että niin, mitä se olikaan, että joo, että hienoa nähdä, että ja on turvallisesti kotiinmatka. Ja sitten toi veli on vaan sillä, että ei vittu, tää paikka on helvetti. Mm. Ja sitten niin Chris Kyle näyttää ihan hämmentyneeltä silleen, Et että miksi sä näin mitä? ajattelet? Niin, mitä Niin. sä nyt näin? Ja sitten mä vaan mietin siinä, että tämä elokuva, siis Chris Kylen veli olisi ehkä mielenkiintoisempi protagonisti Niin, myös tai, tässä mielessä. niin, tai siis mä olisin halunnut nähdä, että tämä juoni oltaisiin jatkettu. No Joo, sitä ei kyllä. jatkettu, se loppuu täysin siihen. Niin olisi ollut Niinpä. niin kuin mielenkiintoista se, koska Kyle oli tässä vaiheessa menossa, oliko hän menossa kolmannen kerran vai neljännen Mm, kerran sinne sotaan, ja niin kuin hänellä oli heti niin kuin tehtävä, mitä hän on jep, menossa kyllä. tekemään sinne, että nyt lähdetään jahtaamaan sitä Mustafar sniperia tai näin, että Jep, hän menee sinne, ja veli on taas sitä mieltä, että nyt hän on nähnyt selvästi jotain jep. liikaa siellä, ja hän haluaa pois, että se on aivan hirveä paikka. Niin mä olisin halunnut, että oltaisiin avattu, että mitä se veli siellä on nähnyt, Mm, miksi se haluaa pois, ja vähän enemmän sitä veljesten välistä kitkaa, koska toinen tykkäsi siellä niin kuin periaatteessa käydä, hän oli kunnon sotilas, hän niin kuin mm, isänmaallinen ja näin, ja sitten se, että kun toinen oli, että ei se ollutkaan se pikkuveli niin isänmaallinen, hän ei niin, ollut valmis jatkamaan, hän halusi pois sieltä jep. pysyvästi. Niin Ja olisi ollut se myös vielä, mielenkiintoista se nähdä. Tai sitten myös se, että oltaisiin nähnyt sitä pikkuveljen reaktio sitten, kun isoveli kuolee, jos hän oli kyllä, edes elossa. Se leffahan ei kerro sitäkään, että mitä niin kuin pikkuveljellä kävi tai näin, kuin näin. Että, jep. Ja sitten varsinkin kun tämä elokuva jo alussa vähän niin kuin petaa tavallaan niiden suhdetta, että Chris Kyle mm, on se, joka on aina suojelemassa, ja sitten kun se isä siellä saarnaa niille molemmille siitä, ja mm, silleen niin kuin, koska se on tosi mielenkiintoista, että miten tällainen kasvatus vaikuttaa näihin poikiin, mm, varsinkin tähän niin kuin herkempään poikaan, joka sitten on joutunut olemaan tavallaan se, jota isoveli on vähän suojellut ja tällä lailla, mm, niin siinä olisi kyllä niin kuin potentiaalia tosi mielenkiintoiseen myös niin kuin veljestraamaan, mm, että sillä on paljon tämmöisiä mielenkiintoisia elementtejä, jotka ei pääse loistamaan. kyllä, kyllä. Sä vähän mainitsit tuosta Bradley Cooperista ja näin, mutta miten sulla Mm, toimi nämä niin kuin näyttelijät, Bradley Cooper, Sienna Miller tai mm. onko sulla joku muu, kenet sä haluaisit nostaa, vaikka mun mielestä kaikki muut jää kyllä aika pieneen Joo, rooliin ja menee siis vähän sellainen, että oho, kaikki ne sivuhahmot on tosi nopeasti, mutta sen lisäksi sinne tulee niitä uusia tyyppejä ja näin, mutta ei nekään siellä ihan kauhean kauan viihdy sitten mukana. joo, mä just vilkasen tästä tätä cast-listaa täältä Wikipediasta jo, että en mä muista ketään näitä ainakaan nimien perusteella justiinsa, että kyllä tää on täysin niinku Bradley Cooperin elokuva sillä lailla. Siis kukaan ei tee huonoa työtä, kaikki tekee sen, minkä pitääkin, mutta se on myös vähän tämmöisen välillä sotaelokuvien kirous se, että kaikki näyttää niin samoilta univormuissa, Mm, ja silleen kyllä siinä vähän tulee sellaista sokeutta, että kuka nyt olikaan kukakin, joo. eikä näihin hahmoihin hirveästi pääse kiintymään. Siellä on Mm, joku äijä, joka puhuu siitä perheestään ja saa sitten luodista, ja mm, siellä oli mm. se joku äijä, joka luki niitä sarjakuvia ja tällä lailla. Punisheri. Mitä? Punisheria luki siellä sitten Nimenomaan, oikein Punisher nimenomaan. Maxia ja sitten niin kuin Ossi sanoi, että puhutaan Marvelista ehkä, niin siellä tosiaan Punisher-logo on aika Joo. vahvasti mukana. Että ensin siellä on yksi kaveri, joka lukee Punisheria, sitten kun nämä menee, onko se toisella komennuksella, kun ne menee, kun siellä on yhtäkkiä jokaisen liivis on Mm, Punisher-logo, autossa on Punisher-logo, hitto niiden aseiden lippaissakin on jep. Punisher-logo, koska miksi ei olisi? Joo, siis, okei, mennään siihen. Siis se oli jotenkin siis mä jouduin tyyliin pausettaan ja hieron mun silmiä. Ja sit mä vielä ennen tätäkin päivää mietin, että näinkö mä oikeasti mitä mä näin. Että siellä oikeasti oli koko ajan ne Punisher logot niillä takeissa. Koska se Mm, tuntuu jotenkin, vaikka mä oon tiennyt, että tää on ilmiö. Me ollaan mm, puhuttu Marvel mm, Podcast Suomessakin, että tää on ilmiö sotilailla ja poliisilla. Ne käyttää sitä merkkiä. kyllä. Se silti tuntuu niin absurdilta nyt, kun se näkee tällaisessa elokuvassa. Mm.
Ja niin kuin, jos mä en tietäisi, että se on oikea juttu, niin mä olisin pitänyt sitä aivan naurettavana. Mm, Ja se jotenkin justiinsa niin kuin, tavallaan korostaa myös sitä, niin kuin, tämän elokuvan niin kuin sitä action-puolta, sitä, miten niin kuin, tämä ei ehkä ole täysin tietoinen näistä kaikista, niin kuin, vaikka just Punisher-symbolin merkityksestä, mm. tai sillä lailla, niin kuin, ja siis voi olla, että näillä sotilailla oikeasti oli se siellä, ja sen takia niin kuin, Niin mä luulen, että oli. niin, Joo. että varmasti sen takia se on mukana otettu, mutta silti niin kuin, se tuntuu niin oudolta, että sitä ei silleen mitenkään niin kuin sitten kommentoida sen enempää. Mm, Kuin siinä on yksi kohta tyyli, että Chris Kyle sanoi, että, niin kuin, että me ollaan ainoat Punisherit jäljellä tai joku tällainen. Ja mm, se kaikin puolin tuntuu niin, silleen, niin kuin absurdilta koko homma. mm, Ja justiinsa jotenkin tekee sitä sodankäynnistä entistäkin jotenkin semmoista leikin kaltaisempaa peliä sillä, että pukeudutaan niin kuin sarjakuvahahmoksi, tai siis mm, käytetään mm, sarjakuvahahmon logoa mm, samalla kun ammutaan oikeita ihmisiä, mm, mm, joka sitten myös niin kuin tässä elokuvassa on vähän se ongelma, mikä monissa sotaelokuvissa on, että siis tämä niin kuin nämä paikalliset Irakissa jäät hyvin niin kuin ohkasiksi, että siellä on mm, niinku, siellä on se yksi perhe, jota vähän inhimillistetään, jonka luona ne käy, mm, ja vähän näytetään onneksi sitäkin, että tosiaan, että se on niinku, terroristit siellä maassa oikeasti on myös uhka niille omille kansalaisille, mutta sitä varsinaista niinku, yhteistyötä ei hirveästi näy, eikä ole sillä lailla niinku, tuu sellaista, kyllä se aika niinku, vahvasti jättää ne irakilaiset sellaiseksi toiseksi mm. tuntemattomaksi muukalaisiksi siinä elokuvassa. Joo. Siis Että niin, tästä melkein, vaikka mä tykkään tosiaan leffasta, niin mä joo, melkein kaipaisin sellaista, vähän niin kuin Band of Brothers-tyylistä semmoista mm, minisarjaa, semmoinen, että sillä annettaisiin vähän enemmän tilaa hengittää ja päästäisiin paneutumaan näihin hahmoihin muutenkin kuin, niin kuin päähahmoihin, että saataisiin sieltä näitä ja saataisiin ehkä niitä niin kuin paikallisia, niitä irakilaisia ja niitä, sitä mm, tarinaa siihen mukaan, niin se voisi niin kuin olla toimiva niin kuin siinä mielessä semmoinen. kyllä. Vaikka tämä leffa jo tuntui pitkältä, niin kuin sä sanoitkin, Mm, mutta niin kuin, hyvin tehtynä se voisi silti olla semmoinen, että äkkinen 10-tuntinen sarja, niin ei se niin, välttämättä tuntuisi sehän se niin on. pitkältä silloin. Silleen niin kuin, jos vähän niin kuin, ehkä semmoinen kirjoittajien huone, mitä näillä on niin kuin näillä televisiosarjoilla, joilla on niin kuin myös niin kuin tosi niin kuin monipuolinen, että siellä olisi niin kuin just väkeä, joka tuntee Lähi-idän kulttuuria, irakilaisia, ja sitten niin kuin, ja sitten se, että olisi aikaa tehdä niin kuin, tällaisia vakuuttavia hahmokaaria ja tutkia sitä kautta näitä sotilaita hahmoina ja ihmisinä, mutta niin kuin siinä justiinsa niin kuin tämän elokuvan tekijät ei ole oikeita siihen tehtävään, että Mm, siinä mielessä justiinsa niin kuin esimerkiksi se, mitä just tiedän Clint Eastwoodin tästä tavasta ohjata elokuvia, niin mä uskon, että sellaisella niin kuin, nopealla, ripeällä tekemisellä, vaikka sillä saakin niin kuin, paikoitellen todella, todella niin kuin, hyviä juttuja aikaan, niin kyllä se sellaisen niin kuin, syvällisemmän kertomuksen niin kuin, siinä helposti katoaa nuanssit sen takia sitten, että siinä mielessä mä en tiedä, että onko hän oikein kertomaan sellaista tarinaa, mutta mm, on siis samaa mieltä, että niin kuin, eri tekijätiimillä enemmän aikaa, oikea painotuskohdat ja tällä lailla, niin hyvin mielenkiintoisen sarjan saisi myös mm. Irakin sodasta ja siitä, niin kuin, siellä on Niin, kuitenkin niin paljon niin kuin, kaikkea niin ja siis, mielenkiintoista. jos ei nyt Irakin sodasta, niin vaikka ihan niin kuin Chris Kyle-tarinan niin kuin Mm, sellaiset, jos haluaa siihen niin kuin paneutua, mutta niin, että se osaisi tajuta myös, ehkä tehdä siitä laajemmin, eikä keskittyä pelkästään, vaan myös hänen niin kuin mm, ympärillään tapahtuvia näin, jep. niin voisi olla. Tämä Jason Hall, joka sitten on tehnyt tämän käsikirjoituksen tämän kirjan pohjalta, niin hänhän on ollut tekemässä niin kuin tämän jälkeen esimerkiksi tätä uutta Gran Turismo-leffaa, joka tuli tuossa Joo. pari vuotta sitten, ää, on ollut myös muuta Miles Tellerin sotaleffa,
tai tähdittämä sotaleffa, mikä tuli Thank You for Your Service, mikä tuli tämän jälkeen Joo. hieman, niin siellä ja tätä uutta L.A. Kikollo-filmatisointia myös, mikä tulisi taas tätä Mhm. ennen, niin ollut et vähän tuollaista vaihtelevaa tyyliä, mutta niinku, mä tykkäsin myös siitä Gran Turismosta, mutta se menee sitten jo ehkä Mm. enemmän sellaiseksi action tai tollaiseksi urheiluleffaksi, että menee myös siinä Joo. tavalla eri mieltä, mutta kyllä mä sanoisin, että siinä on ehkä silti vahvempi se käsikirjoitus kuin, niin kuin tässä. Et mä en tiedä, johtuuko se sitten, että onko tämä liikaa sen alkuperäis niin kuin lähdeteoksen niin kuin juttu, että eikö sitä uskalla sitten ottaa ehkä tarpeeksi vapauksia tai tehdä niin kuin Mm. siitä. En nyt osaa sanoa, kun ei lähde, mutta niin kuin, kyllä käsikirjoituksessa jo vähän tökki, että tässä tulee paljon sellaista vähän niin kuin, no ei nyt one-linereita tai tällaisia, mutta Niin. semmoisia vähän action-leffamaisia vuorosanoja ja yrmyilyjä niin kuin Mm. periaatteessa. Mä tykkäsin kyllä Bradley Cooperista, se toimii ihan hyvin tämmöisen niin kuin Texas cowboy-kaverina, joka sitten lähtee niin kuin sotaan ja näin. Ja hänkin niin kuin kasvaa kyllä niin kuin tämä Kyle tässä leffan aikana, ja sitten tulee se, kun hän saa perheen, vaikka sinne sotaan haluaa ja näin, mutta tätä olisi saanut vielä enemmän niin kuin, niin paneutua tähän Mm. hahmoon ja niin kuin, siihen, että mitä arpia se sota oikeasti nyt niin kuin aiheutti. Että hänhän kävi juttelemassa tosiaan sille terapeutille siellä ja se oli sellainen, että ei mitään ongelmaa ole, Mm. ei tässä mitään, mutta selvästi on, niin olisi ollut ihan kiva, että oltaisiin paneuduttu siihen vähän niin kuin enemmän, että mikäköhän siellä niin kuin oikeasti oli, koska siinä nyt pikkusen siellä viitattiin jossain autokorjaamolla piti ääntä, kun olisi ollut asetta, että niin kuin Mm. tämmöinen pulttikone ja niin kuin näin, että oli siellä, tai sitten niin kuin ihan hän tuijotti telkkariin, missä ei ollut mitään päällä, ja hän kuvitteli siinä niin kuin sodan ja Jep. näin, että kyllä sitä niin kuin, tämä leffa antaa viitteitä, aina siellä täällä niin kuin pikkusen heittää sekaan, mutta vähän niin kuin just sillä tyylillä, pikkusen ripotellaan sinne tänne ja noin, mutta Mm. sellainen, ei, no ne on mukaan, mutta ei me nyt niihin sen enempää lähdetä sitten paneutumaan. Joo, just semmoinen, niinku, että ai niin, sodassahan niin kuin ihmiset traumatisoituu. Okei, joo, lisätään toho tommonen kohta, toho tommonen. No niin, nyt me ollaan niin huomioitu sen olemassaolo, mutta ei kuitenkaan sanottu siitä mitään sillä lailla, että niin kuin, Mm, että just tämä näin, että onko tämä elokuva esimerkiksi sitä mieltä, että meidän pitäisi auttaa enemmän veteraaneja. No, ei se oikeastaan tee argumenttia sen puolesta niin kuin mm, millään mm, tavalla muuten kuin sille, että se, että veteraanit hengaa keskenään, niin se voi tehdä niiden olosta paremman, mm, mutta sekin jää niin lyhyeksi sit siinä lopussa, että se ei vähän niin kuin näytetään sellaisena niin kuin ihme niin kuin lääkkeenä sille oikeasti niin kuin syvälliselle ja vaikealle niin, tällaiselle traumalle, jotka ei mm. ihan yleensä noin helpolla lähde silleen, Joo. että siinä niin. Toki siis voidaan tehdä sekin argumentti, että tässä se jää kesken, koska Chris Kylen elämä jäi kesken, mutta Mm, tässä on mm, taas se, että elokuvana se ei sitten toimi sen takia niin hyvin, että mm, mm. joo. Kyllä. No, olisiko jotain muuta vielä, mitä tulee mieleen, mitä haluat tuoda ilmi tai sanoa? Mä luulen, että mä oon aika lailla sanomiseni sanonut, että Kyllä, Äh, mä... joo, se oli ihan makea se sit lopulta, kun se sai ammuttua sen tyypin, että silleen, että Joo. toimintaleffa tavalla silleen, Niin että ja okei, mutta se oli ihan makea, että sitä hädituskin näkyi sieltä ja siinä oli se joku kangaskin edessä vielä, se oli niin miten pyykki se sen näki narulle. siellä kova Jep, 2 000 metrin päähän näki, että siellä kyllä, joku kaveri oli, ja että tämä on just se, mitä me jahdataan, se on se. Mutta sitten se on kyllä. niinku, siitä tulee vielä enemmän toimintaleffamainen, kun sit sieltä tulee kaikki viholliset sinne, kun se ampuu ja ne kuulee ja ne hyökkää sinne. Sitten sieltä tulee hiekkamyrsky niskaan. Sitten Mm. sieltä lähdetään helikopterilla ampuu niinku ohjusta, menee vähän ohjaa, sitten niitä lähdetään noutamaan. Pikkusen tuli tommonen eräänlainen jonkunlainen Mission Impossible fiilis. En Joo, tiedä, kyllä. johtuuko siitä, että mä katsoin just sen uusimman Mission Impossible, Mm. ja erässä missionissahan on myös Joo, hiekkamyrskyä ja näin, niin jotenkin Ghost vähän Protocol, semmoinen kyllä. niin, jotenkin semmoinen fiilis, että Ne. olipas action-leffamainen tää lopetus sitten tähän näin Siis kuitenkin. sehän justiinsa, niinku, jos ne tekis niinku tämmöisen tosi niinku,
överin silleen kaksi sniperia vastakkain sodassa ja Mm, niin elementit ja muu ja silleen niin kuin semmoisen tosi niin kuin selvästikin niin kuin tehnyt semmoisen niin kuin, nyt vaan tehdään niin kuin tämmöinen ennäs hauska sotaleffa, jossa niin kuin, ammutaan ja nähdään niin kuin, hyviä tappoja ja ei nyt mietitä niitä sodan syitä tai siviilikuolemia tai tällaisia, niin se on ihan niin kuin, se nyt ei olisi silloin varmaan mitään Oscar-ehdokkuuksia saanut, mutta se olisi luultavasti ollut parempi leffa silloin. Ehkä mm, ei olisi jäänyt yhtä samalla lailla, siitä ei varmaan puhuttaisi enää yhtä paljon, tai sitten jos olisi tosi niin kuin, taitavasti tehty, niin sitten sitä nimenomaan niin kuin, puhuttaisiin silleen, että hei muistatteko, kun American Sniper toi takas tällaisen niin kuin, kasari-actionin, mm, jossa amerikkalaiset voittaa pahikset ja tällä lailla, että mm. sillä lailla. Jep. Kyllä, kyllä. Tämä leffahan sai 6 Oscar-ehdokkuutta, Joo. ja ainut mistä tuli, niin oli äänieditointipuolelta, että se Mm. oli ainoa. Että hyvät äänet tässä leffassa on kyllä, Joo. täytyy sanoa, että tässä toimii varsin hyvin se äänimaailma, ja Mm. sitten jos katsoo, mä muistan edelleen, että mulla löytyy tästä fyysinen julkaisu, missä on tosi hyvä Atmos-ääniraita, että se on tosi Joo. mukava kyllä, ja näin, mutta ää, muita pystejä ei tullut, että tähän oli ehdolla parhaan elokuvan pystistä, ja sitten Bradley Cooper oli ehdolla pääosasta, ja oli käsikirjoituksesta, ja Mm. niin poispäin kyllä, mutta kyllä mä just sanoisin, että käsikirjoitus tässä ehkä eniten tökkii niin kuin siinä mielessä, että en nyt Mm. välttämättä olisi sille sitä suonnutkaan, että jännä, että on edes ehdolla periaatteessa päässyt. Että kyllä mä sanoisin, Joo. että en nyt muista mitä muita kaikkia leffoja on tullut 2014, mutta Mä just katselen varmasti tässä, muita että ehkä. se oli toi Birdman-vuosi, että se oli silloin niinku vei melkein kaikki No nämä. se on mestarileffa, kyllä ei, voidaan puhua Mm. siitä joskus Joo. myöhemmin. Ossi oli, Parhaan näyttelijän sai Eddie Redmayne. niin se oli Redmaynin toi vuosi siitä. Hyvä leffa, hyvä rooli. Joo, Theory of Myöskin Everything, mutta kyllä muuten tykkään sitten siitäkin. joo, pääasiassa Birdmanin niinku tällainen Joo, nappas noin isoimmat palkinnot. joo, joo. Siitä on kyllä pitkä aika, kun olen sen nähnyt, että. Mutta joo, siis niinku, sanotaanko näin, että täällä oli äh, huomattavasti parempiakin elokuvia näistä, mitä on nähnyt. Mm. Whiplash oli, Grand Budapest Hotel, Hyvä leffa. Selma oli hyvä. Mä en ole nähnyt Boyhoodia, se kyllä kiinnostaisi, mutta En ole joo, minäkään ja kyllä. sitten tosiaan Birdman. Mutta joo, Joo. että Mutta jos nyt puhutaan vielä sen verran, että Eastwoodistakin, kuten mm, sanoin, ja mä sanoin, että tämä on ehkä herran parhaita kuitenkin 2010-luvulla mm, ainakin tulleista leffoista, niin kyllä koko 2000-luvulla, mitä esimerkiksi on tullut, niin Gran Torino, joka tuli muutamia vuosia ennen, ja sitten tosiaan Million Dollar Baby on kovin, ja menneisyyden ote, vaikka siitäkin on jo aikaa, kun on nähnyt, mutta kyllä nämä varmaan kaikki on ne, mitkä on niinku vielä kovempia 2000-luvun mm, leffoja Eastwoodin ohjauksesta varsinkin, että Juror 2 on edelleen näkemättä, mutta kyllä mä, joo, mä tykkään kyllä silti tästä leffosta, vaikka tässä nyt on puhuttu vähän puoli ja toisin. Tämä ei ole mestariteos. mm, Ö, Eikä mä oikein tiedä, että kuinka mä tämän olen nähnyt niin monta kertaa, kun mä oon nähnyt. Siis niin kuin siinä mielessä, että mm, ehkä joku siinä vaan vetää niin kuin niin, aina uudestaan tämän pariin. Ehkä se on se Bradley Cooper, ehkä se on mm, se karisma, se partanaamainen kaveri siellä. Ehkä sen takia me Ossinkinkaan tehdään aina yhdessä paljon juttuja. Se olisi Ossin parta. Niin, joo, kyllä se on parrat kyllä kutsuu aina. Että joo, siis onhan siis niinku karismaattinen näyttelijä kyllä ja näyttää hyvältä just parrankaan oikein niinku karskilta äijältä, että ei siinä. Ja siis onhan se mielenkiintoista, miten niinku, tavallaan jos katsoo just tota elokuvaa silleen uudestaan ja on aina niinku useampi vuosi väliä, että miten se tavallaan sitten oma suhtautuminenkin siihen muuttuu sillä lailla vuosien mm, varrella, että
tiedä sitten, että jos vaikka 10 vuoden päästä käydään keskustelua uudestaan, niin mitä silloin ajatellaan, että Kyllä, kyllä. Öö, no mitäs, lähtisitkö minkälaista arvosanaa antamaan? tämä on kyllä niin kuin ihan semmoinen kaunis pyöreä nelonen, että sillä siellä on ne, 4/5. No ne niin, se oli joo. aika hyvä sitten. Siellä on pohjalla ne niin kuin, tietyt perusteet, mutta niin kuin, ei tätä läpi päästetä. Että, Okei, okei. joo. Joo. Mä itse katoin tuossa, mulla ainakin näyttäisi IMDb:ssä jonkunlainen kahdeksikko oleva, mitä mä Mm, oon viime kerroilla antanut, kun mä oon tämän joskus nähnyt, niin hyvin lähellä varmaan, että kyllä mä tästä vaan pidän sen verran paljon mm, kuitenkin, että ne pienet jutut, mikä tiputtaa tämän ettei tää ole siellä 10 tai 9 leffaan, mutta kyllä mä tässä sen verran paljon viihdyin, että ehkä ei ihan sinne seiskaankaan mennä. mm. Kyllä mä sanoisin varmaan, että 8/10 on se niin kuin, että kyllä mä tämän parissa Joo. edelleen viihdyn. Mä oon nähnyt tämän useamman kerran. Tässä on hyviä asioita, vaikka niitä huonojakin on. Mutta sanotaan, että tämä on osittain ehkä myös välillä tämä podcastin tekeminen tämmöinen niin kuin terapeuttinen tapa, niin kuin, Niin, kun oot kyllä. katsonut leffan, niin pääset kertomaan mielipiteitäsi ja varsinkin nyt, kun ei yksin tarvitse kertoa, vaan niin kuin Mm, jonkun kanssa pääsee vähän mutustelemaan tätä leffaa ja näin, mutta kyllä mä lähden kasilla varmaan ja no niin, niin, kyllä tämä on joo. varmaan semmoinen, että kyllä mä tämän varmaan taas jossain kohtaa uudestaan katon. Tämä oli yksi syy, miksi mä siis valitsin just American Sniperin, oli se, että kun mä ö, halusin, että aina että vieras päättää, että minkä niin kuin, otetaan ja näin, ja muutamaa muutakin tässä on suunnitteilla, katsotaan, koska ne jaksot tehtiin tulemaan, mutta kyllä mä Mm, siellä vähän jo niin kuin odotin, että tulisikohan sieltä, että sieltä ei ehdotettu Amerikan Sniperi, niin mä ajattelin, kun Ossi sanoi, että valitse sinä, niin mä ajattelin, että no sit mä valitsen itse sen Amerikan Sniperin. Tulee, nimenomaan. tulee tää leffa ja mä saan taas hyvän syyn katsoa tämän uudestaan. En nyt tosiaan Joo. muista, 4 tai 5 kertaa varmaan on nyt sitten nähtynä tämä leffa, Mm, että kyllä mä niinku tykkään vaan tästä. jep. Ja siis hei, kyllä pistetään nyt merkille se, että meillä tässä niinku oli aivan niinku, esim. Arvosanojen perusteella aivan ihan eri reaktiot tähän elokuvaan. Ja silti me puhuttiin niinku tästä hyvin sivistyneesti kuin kaksi aikuista ihmistä. Ja joten katsokaa kuulijat ja katsojat, tällainenkin on mahdollista. Että sen Mm, takia on kiva kyllä tulla tänne Leffahullu-podcastiin vieraaksi, koska tietää, että täällä saa puhua suunsa puhtaaksi ilman, että tulee tappelua. joo, mutta siis sen takia tämä on etänä niin kuin aina meidän Marvel-podcastitkin, että se voi olla tappelu muuten, että Niin, se on kyllä totta. pysyy se hyvä vähän vajaa parisadan kilometrin etäisyys, ettei tule sit mitään muuta, mutta Se on kyllä tota, totta. tota, tota, mutta onhan meillä, vaikka me Marvel-podcastissakin puhutaan ja välillä ollaan Mm, kuitenkin sielläkin eri mieltä, vaikka Marveleita rakastetaankin, niin kyllähän sitä melko sivistyneesti voi puhua. Ei tarvii nimenomaan. ruveta taistelemaan. Ehkä ne semmoiset podcastit on sitten erikseen, jossa taistellaan. Ehkä mä tuun huutamaan joku kerta sitten sun podcastiin, Niin, kuule miksei? jotain. Sä oot täysin eri linjoilla taas ja aivan väärässä tai näin, mutta Kyllä, katsotaan, tervetuloa vaan. katsotaan sitä joku toinen kerta sitten. Mutta Jep. hei, kiitos Ossi, että pääsit juttelemaan Joo, kiitos. tosiaan onnea herra Eastwoodille. Tämä jakso tulee itse asiassa varmaan ulos joko päivää ennen herran 95-vuotissynttäreitä tai sitten syntymäpäivänä juuri, No niin, joten hyvin lähellä sitä 95 ollaan. On se kyllä. kunnioittavan kova ikä ja siihen nähden tosiaan, että 94 se uusin ohjaus on tullut vielä, että kyllä se teräsvaari Joo, on, kun jaksaa tuossa iässä vielä elokuvia ohjata. Näyttelystäkin ei tarvitse mennä monta vuotta taaksepäin kuitenkaan, on se niin, eikö aika. se ollut ainakin niissä, mitä ne oli Muulissa ja tossa Cry Machossa ihan Kyllä, vasta. että Joo. nimenomaan, että ihan 90 korvilla niin kuin oli, en muista puoleen tai toiseen kun oli, mutta kuitenkin niin Mm, aika juuri, että on jep, se kova ja legendaarinen jep. leffa ja puhutaan ehkä meikäläisellä kanavalla vielä muistakin leffoista tosiaan tässä ja vaikka
vaikka mä nyt alun perin ajattelin, että näitä tulee enemmän ennen kuin herra täyttää sen 95, mutta kyllä näitä tulee tässä vielä niin kuin pisin kesä ja ehkä vähän syksynkin puolelle näitä Clintin leffoista juttua. Kuka tietää, jos me Ossin kanssa palataan Eastwoodin ehkä yhdessäkin joskus Niin, miksei. juteltu, koska Clintillä niitä leffoja on ohjauksen puolelta, mutta näyttelijän puoleltakin ties ja vaikka kuinka monta, niin kyllä niistä voi jostain muustakin ehkä joskus Mm. jutella tässä. Siitä tuleekin mieleen viimeinen kysymys sulle, että jos et ole vielä muissa videoissa vastannut, niin onko Clint Eastwood parempi ohjaaja vai parempi leffatähti? Ohjaaja vai leffa tähti? Mm. No siis toi on siinä mielessä paha, koska hänellä on niitä semmosia pari, kolme ainakin semmoista kovaa leffaa, missä hän ei itse näyttele, mutta ne Mm. on tosi hyvin niin kuin mun mielestä niin kuin tehty. Mä tykkään esimerkiksi just Million Dollar Baby, mikä on, mutta hän tietty näyttelee myös siinä se sivuroolin, Kyllä. mutta niin kuin hän ei ole se päätähti. Mutta sitten taas jos lähtee miettimään niitä hänen roolisuorituksia, vaikka just sieltä joku dollaritrilogia esimerkiksi, Mm. niin onhan siellä nyt aikamoista menoa. Mutta sit, jos yhdistetään ne molemmat, ensimmäinen, missä mä puhuttiin ton Pakko katsoa kanavan Samin kanssa Armoton leffasta, niin siinä leffassa tulee mun mielestä tosi hyvin se ohjaus ja näyttely, Mm. niin Mulla on en osaa edelleen se katsomatta. Se on vissiin tosi kova. nyt pyörimään kuule Joo. heti sitten tämän jälkeen. Armoton on sen verran legendaarinen kuitenkin. Mutta sitten taas tosiaan mä oon vähän katsellut, mä katsoisin ihan tuossa pari vuotta takapakkiin ton Hyvät, pahat ja rumat leffan, niin se on ainakin yksi parhaimmistoa Mm. herran näyttelysuorituksista. Mutta siinä tulee ehkä taas, sanotaan, että tulisiko siinä kuitenkin se, että niin kuin just toisen ohjaajan leffoista ehkä Clint pääsee aina niin kuin vielä vähän paremmin esille kuin, Mm. hänen omissa ohjauksissaan. Että niin kuin Sergio Leone tietty loistava ohjaaja, hänellä on monta hyvää leffaa ja näin, mutta jotenkin Clint pääsee myös niistä tosi hyvin sellainen. Sillä sopii sellainen vähän hiljaisempi semmoinen, just Mm. semmoinen cowboy-tyylinen niin kuin hahmo, tai sitten just Dirty Harry-mäinen semmoinen niin kuin pikkusen kovempi kyttä, Mhm. ne on hyvin semmoisia Eastwood-tyylisiä leffoja, tai no miksei hänen omaohjauksista ihan niin kuin uusimmista, tai tällä 2000-luvun, niin tämä Gran Torino, jossa hän on just Mm. tämmöinen yrmympi vanha Mhm. pappa, joka sitten niinku vähän rasisti ja niinku tämmöinen, niin jotenkin toimii hänen niinku näyttelemänä niinku tosi hyvin aina tämmötti, mutta Mm. liian paha kysymys, liian paha, vaikea vastata, kumpi sitten on parempi. Mm. Sanotaan ehkä näyttelijänä. Okei, no niin. Sieltä tuli viimeinen sana. Kyllä viimeinen Se on, totuus päätetään. on hakattu kiveen. Hakataan se Kyllä. jossain kohtaa. Hyvä. Mutta hei, kiitos Ossi oikein paljon, että pääsit Kiitos kun vieraaksi. kutsuit. Ossi voi pikaisen kertoa, missä Ossia pääsee muuten lisää kuuntelemaan. Joo, eli Ossi Kuvakarju kanava löytyy YouTubesta, Spotifysta ja myös blogimuodossa. Mut löytää somesta Kuvakarju nimellä, tulkaa juttelemaan ja pistäkää tosiaan mun kanavat seurantaan. Ja totta kai siis Niken kanssa tehdään Marvel Podcast Suomea ja siellä niin kyllä aina puhutaan sitten noista Marvel-jutuista enemmän. Arvostellaan Hämähäkkimies-lehteä aina, arvostellaan Egmontin uusimmat Marvel-sarjakuvat ja tietenkin leffahulluja kun ollaan, niin aina arvostellaan myös uudet elokuvat ja TV-sarjat, mitä tulee Marveliin. Marvel Podcast Suomi, se on helppo muistaa, koska se on se podcast, jossa puhutaan Marvelista suomeksi. Ää, Ainoa suomalainen Marvel-podcast.
vaikka noita Kyllä. sarjakuvapodcasteja on tai muuten vaan puhutaan, mutta ainut, joka keskittyy pelkästään Marveliin, niin käykää Mm. katsomassa, jos ette ole, tai jos joku ei nyt tiennyt, että me ollaan yhdessä ja tehdään sellaista podcastia. Meitä on itse asiassa 3 nykyään siellä. Niin, totta. Täytyy muistuttaa Jenna myöskin, ja mahtavaa päästä aina juttelemaan Marvelista. Eiköhän me taas lähipäivinä päästä semmoisestakin juttelemaan, kun uusin Hämähäkkimies-lehti sieltä postilaatikkoon kilahtaa. Kyllä vaan. Ja tietenkin leffamedia.fi täytyy mainita, koska sieltä myös voi löytää Ossinkin Mm. jutustelut ja meikäläisen myöskin. Ja kyllähän kaikki tietää, Leffahullua löytyy myös YouTube ja podcastin lisäksi, niin löytyy sitten somekanavista ja sieltä Marvel-podcastin puolelta, mutta meikäläinen aina välillä myös kirjoittaa sinne Leffa-mediaankin juttuja, uutisia nyt ainakin, ja näin. Niin silloin kun tällöin, kun näistä kaikista muista hommista kerkeää, mutta niin kuin Jep. sanottu, muutto on vienyt viime aikoina lähes kaiken, niin ei edes kerkeä leffoja katsomaan tai arvostelemaan, mutta nyt tulee hieman muutosta siihen, nyt hieman katsotaan, koska suoratoistopalveluihin on ruvennut myös tulemaan todella paljon näitä tämän vuoden leffojakin, niin Mm. pääsee niitä sitten katsomaan, mitä ei ole syystä tai toisesta sitten teatterikierroksella ehtinyt katsastamaan, niin pääsee ehkä niistä sitten myös juttelemaan. Ja Clintistä varmasti myöhemmin lisää, ainakin muiden vieraiden kera tai sitten itsekseen höpötellen, tai kuka tietää vaikka myös Ossin kanssa. Niin, miksei. Ja kuten aiemmin sanoin, niin jos katsot hei YouTubesta, niin pistä hei peukkuu vielä, jos tykkäsit tästä. Pistä kanava tilaukseen, sieltä muistutukset päälle. Ja hei, jättäkää kommentteja, pistäkää Mm. kommentteja. Oletteko te nähnyt American Sniperin? Jos olette, mitä mieltä te olette siitä leffasta? Tykkäätte, ette, miksi ette, ootteko Ossin kannalla, meikäläisen kannalla niin sanotusti, Jep. tai mikä on teidän suosikki Clint Eastwood-ohjauksista tai näyttelysuorituksista. Tässähän tosiaan Eastwood itse ei näyttele, Juu, niin ei. onko teillä joku sellainen suosikki herran niistä leffoista, missä hän ei itse näyttele, koska aika monessa omassa ohjauksessa hän myös kyllä näyttelee, niin Mm-mm. laittakaa Ja kommentti. kertokaa myös, että kummalla meistä on parempi parta ja miksi se on Nikke. Ennemminkin Ossi, mun valkoinen joulupukkiparta alkaa olemaan semmoinen Se on rehotus, kato että kyllä toi suola ja pippuri, että ai. Se näin on, siinä. näin on. Ja ei muuta kuin Dressmanin puku päälle ja kävelemään Kyllä, hitaasti tuonne seurapiireihin puhumaan leffoista. nimenomaan. Pikaseen johonkin elokuvakaalaan tai ensi-iltaan puku päällä, Mm, niin kyllä siinä nimenomaan. sitten on. Ossi tulee mukaan myös. Niin voidaan Todellakin, siellä kysyä todellakin. sitten kaikilta, että kummalla on parempi Jep. parta. Sanokaa tolle, mikä se on filmiauralle, että me voitaisiin tulla juontaa vaikka Jussit ensi vuonna, että Hmm. Me voidaan, miksei? me voidaan tulla juontamaan Jussit, ei mitään Niin, hätää. Ihan vaikka voidaan tulla juontamaan Venlatkin tai niin. mitä ikinä on. Että kyllä me juonnetaan ihan mitä vaan, jos Mm, semmoinen on. jep. Ei hätää. Me osataan Mm. kyllä. No hiljaa me ei osata olla, se on fakta. Nimenomaan. Juttua kyllä varmasti Jep. löytyy ja Tai näin. sitten jos niinku Yle tarvii uudet niinku Oscar-kommentoijat, jos olette kyllästynyt niihin vanhoihin, niin Niin, täällä ollaan. siellä saattaa ikää olla jo aiemmilla kommentaattoreilla, niin me voidaan tulla tekemään sitten sitä tai jotain, että ei hätää. Kyllä Mm. me voidaan tulla juttelemaan, eh, tai voidaan me tulla muuallekin juttelemaan, jos siellä Niin, on miksei? joku Koni esimerkiksi, Se olisi aika hienoa. Heroes Comic Con oli juuri tuossa Mm. hetki sitten, meikäläinen siellä kävi, niin sielläkin oli näillä eri lavoilla oli erikseen juontajat, niin me voidaan tulla semmoiseenkin Mm. hommaan juontamaan ne vieraat sinne ja vähän heitä haastattelemaan tai voidaan me tulla pitämään ihan omaakin paneelia. Me voidaan tulla pitämään Marvel Podcast Suomi-paneelia ja jutella siellä Marvelista tai sitten me pidetään Leffahullu kuvakarjupaneeli, missä me puhutaan Mm. sitten jostain leffoista, että
valintoja kyllä on paljon, voidaan puhua vaikka ja mistä kyllä. Ei nyt ehkä Nimenomaan. lähdetä politiikkalinjalle tänne, että jos pidetään nyt vähän siellä Ei välttämättä, että... sarjakuva rintamalla, niin Jep. niistä löytyy ehkä eniten tietoa, eikä mene sit politiikasta voi ollakin, että sitten tulee tappelu jo Ossin kanssa, että kuka tietää siitä. No ei me nyt välttämättä siitäkään hirveä tappelua tarvitse tulla, Mm. koska molemmat ollaan järjissään kuitenkin. No Niin ei meidän tarvitse politiikasta ruveta tappelemaan. Ei me niin idiootteja olla. Joo, se siitä. Mutta ehkä ruvetaan lopettelemaan, ettei tule se Kyllä. perinteinen MPS-tyylinen loppulätinä, eikä me osata olla hiljaa ja lopetella, joten viimeisen kerran, hei, kiitos Ossi, että pääsit mukaan juttelemaan. Kiitos kun kutsuit. Oli mahtavaa jutella ja ennen kaikkea mä tykkään siitä, että oli niin mahtavaa, että vaikka oltiin täysin eri linjoilla niin kuin siinä mielessä, niin silti tämä oli mukavat jutustelut ja mä Kyllä. ymmärrän täysin Ossin näkökannan tästä ja mä oon itsekin hyvin paljon samoin linjoilla, vaikka mä tästä leffasta tykkäsin paljon enemmän kuin Ossi, niin siinäkin mielessä hauskat juttelut ja hei, ei muuta, ensi kertaa. Joo. Kiitos kaikesta hyvästä. Mrä. Ja hei, jos katsot YouTuben puolelta, niin pistä peukkuun, jos pistä kanavatilauksen, muista kellosta päälle, näitä aina, koska tulee uusia videoita ja sen lisäksi auttaa kanava kasvamaan, eli kiitos kaikille, jotka olette kanavan tilanneet. YouTuben puolella siellä on jäsenyydet, superominaisuudet päälle, sieltä voi jäsenet tulla kanavan jäseniksi ja sieltä saa erikoismainintaa esimerkiksi tohon nimen, kun on kanavan jäsen ja sit saa erinäköisiä hyviä asioita, näkee ennakkoonkin. Esimerkiksi tämänkin on nähnyt varmasti jo aikaisemmin, jos on kanavan jäsen, tämän videon sieltä ja muita videoita tulee. Esimerkiksi täällä on paljon tällä leffahuoneessa kaiken näköistä, mistä on tulossa lähiaikoina varmasti video, niin niitäkin näkee sitten ennakkoon, kun on kanavan jäsen. Joskus tulee jopa pelkästään jäsenille tarkoitettuja videoita. Ja sen lisäksi on kaikki korostettuja vastauksia ja tila- tämmöisiä merkkejä ja muuta kaikki. Kyllä te tiedätte YouTube-juttut. 0,99 € kuussa tai 2,99 € kuussa, niillä saa erinäköisiä asioita, kun tilailee tai on kanavan jäsen. Niitä supertykkäyksiä, superkommentteja, kaikkea voi laittaa, niin siitä tulee muutamat kymmenet sentit sitten tähänkin suuntaan, eli kiitos kaikille, jotka olette niitä laittaneet. Ottakaa Leffahullu somekanavat haltuun, Instagrami, TikTokki, Facebook-sivusto, jäne. Meikäläinen tekee Marvel Podcast Suomea, Star Wars Podcastia ja sitten sen lisäksi meikäläinen kuuluu Leffamediaan, jos on yli 30 sisäntuottajia, jotka rakastavat leffoja ja sarjojen katsomista, niiden arvostelemista ja kaikkeen leffoja ja sarjoihin liittyvää. Sieltä löytyy leffa- ja sarja-aiheiset uutiset, huhut, trailerit, sieltä löytyy haastatteluja, kaikennäköistä leffa- ja sarja-aiheesta. Ja no niin, tämä oli Leffahullu podcast tällä kertaa. Ei muuta, ensi kertaa. Se on moro.